Terve. Katsellaanpa vähän matkailuautoa. Knaus Van Wave 640 meg. Ja malliversio, varusteluversio Vansation. Jos vaikka takaa aloittain, niin peräpeilissä on Thule Lift 16 nostettava polkupyöräteline. Kestää 2 sähköpyörää, 60 kiloa maksimikuorma. Ja lasketaan tuolta seinältä alas veivaten lastausasentoon, jolloin nostokorkeus on vielä sähköpyörällekin ihan inhimillinen. Takatalliin kulku molemmilta puolin. Kiinnityskiskot alanurkissa ja oviaukon koko 120 kertaa muistaakseni 80 senttiä, se oli toiseen suuntaan. Ja lukot on tätä mallia, jossa on metalliset sisäosat, eikä suinkaan se koko musta täysmuovinen, joka sitten takertelee. Kemsan huoltoluukku. Ja Knausissa vedet hoidetaan täältä keskitetysti. Eli tuossa on harmaiden ja kirkkaiden vesien tyhjennyshanat, puhtaan veden täyttöaukko ja Truman pakkasvahtiventtiili helposti luokse päästävissä. Ja tuohon käy sitten tommonen Blue Water käyttöveden suodatinpatruuna, jos haluaa semmoista käyttää. Auton ikkunat on Sites S7 alumiinikehyksiset tasopinnan kyljen tasaan uppoavat ikkunat. Ei tämä perus pullukkatyyppi. Perusauto 180. Käytännössä sehän on Volkkarin Crafter Mannin keulan merkillä. LED-ajovalot ja moottori Volkkari-konserni 2-litrainen 177 hevosvoimainen varustettuna 8-vaihteisella japanilaisen Aisinin valmistamalla momentimuunnin automaattivaihteistolla. Medioissa on vähän virheellistä tietoa tästä autotyypistä, että siellä olisi tämä DSG-kaksoiskytkin vaihteisto myöskin käytössä, mutta näin ei ole. Ja täältä päin katsottuna niin takatalli näyttää tälle. Kaasupullo-osasto ja siellä on Duo-kontrollin pullonvaihtaja. Ei tarvi olla kyttäämässä milloin se yöllä sitten kaasu loppuu, vaan se tajuu sen itseksensä vaihtaa. Sitten jos mennään sisäpuolelle, niin kurkataan ensin tänne ohjaamon puolelle. Etupenkeissä on ollut tämmöiset tummat istuinpäälliset sen aikaa, kun tämä on minulla ollut tämä auto. Ja niiden alta löytyy tietenkin sitten ehjät puhtaat Knaus penkit. Ja tuolta näytti niinku apukuskin puolelta. Auton kyljet on suorat, lommoja, kolhia, semmosia tässä ei ole.
Kosken puolella näyttää tolle. Kilometrin lukema on siinä nyt 31 692. Ja rattihan on nahkaratti, mutta se ei ole tehtaan, vaan tämä on ihan yksilöllinen, tämä ohjauspyörä. Ja löytyy ajoavustinpaketti 1, joka pitää sisällään sitten tuon adaptiivisen vakionopeussäätimen ja tämmöisen väsymyksen valvonnan ja törmäyksen estoavustimen. Ja peruutuskamera kuvahan välittyy sitten tuohon ohjaamon menialaitteeseen. Ja tuo sähköinen porras nousee sitten automaattina, kun moottori käynnistetään. Ja navigaattorinäyttö medialaitteessa ja sitten pakki kytkettynä siihen tulee tuo peruutuskameran näkymä ja taka-akselilla on ilmajouset lisänä ja niiden paineen säätö ja valvonta on sitten tuossa. Manuaalinen ilmastointi ohjaamossa. Avattava panoraamaikkuna. Ja tosiaan täältä laskeutuu sitten tämä laskuvuode, joka mahdollistaa 4 henkilön majoittumisen 2 parivuoteessa. Ja tuo takavuode on nyt pedattuna erillisvuoteeksi. Siihen saa sitten, täällä on varusteena vaneri tälle osalle ja patja, jolloin tästä tulee semmoinen king size sänky ja siihen kuljetaan sitten tikkailla täältä kylppärin oven kohdalta. Vuoteen alla on sitten tämmöiset valaistut säilytystilat molemmin puolin ja niihin pääsee käsiksi myöskin yläkautta sitten kun patja on sivussa. Kylppäri, normi pesuallas, Thetfordin Kemsa. Kaappitilaa vähän sen. Ja sitten suihkuasennossa niin tää seinä kääntyy tänne sivuun ja tuo liukuovi sulkee sitten käytävälle päin tilan suihkutilaksi. Ja normaali pesuallas. 2-liekkinen pentteri. Truman kontrollipaneeli ja Knaussin tarkistuspaneeli vesille ja akkujen jännitteillä. Ja ovessa tosiaan ikkuna. Televisio on 3-neuvonen, joko lineaariset maanpäälliset kanavat puhelimesta jaettuna älytelkkari-aineistoa tai sitten satelliitti-TV. Sen jos valitsee tuolta valikosta, niin lautanen nousee pystyyn ja skannaa taivaalta näkyvät kanavat. Jääkaappi on tommonen tilaava, pakastinlokerolla varustettu. Sitten jääkaapin oven alapuolelle jää sitten vielä niin yksi vetolaatikko tai tämmönen säilytystilajuttu. Keittiön kaapistot on tällaiset pehmeästi sulkeutuvat ja lukkeutuvat. Ja olen yrittänyt tässä nyt sitten pyöritellä tätä kameraa sillä tavalla, että näkyisi nuo pinnat, niin tämähän on
ihan uutta vastaavassa kunnossa. Täällä ei nyt käytön jälki. Elämän jälki ei tässä autossa silleen näy. Tätä on pidetty huolella. Tämmöistä.